EU:ssa on päätetty. Entinen 10 seteli on nykyisin seteli 1,0 ja sen arvo on 5 euroa. Tässä havainnollistamme tilanteen. 1,0 seteli ja sen arvo on 5 euroa. Kuinka opetamme muutoksen lapselle? Ensinnäkin voimme näyttää setelien yhteyden euron kolikkoihin. Tässä havainnollistamme opetustilannetta. Meillä on oransseja iloisia mammutteja myynnissä kauppaleikissämme. Niiden arvo on 2 euroa kappale. Meillä on myös vihreitä dinosauruksia ja niiden arvo on 1 euro kappaleelta. Lapsi on saanut isoäidiltään 2 euron setelin, jonka hän ojentaa kauppiaalle. Ostoslistassa lukee, että hänen on ostettava 1 oranssi 2 euron mammutti ja 1 vihreä 1 euron dinosaurus. Siis hän saa käyttää rahaa 3 euroa. Kuinkahan paljon lapsi saa kauppialta takaisin? Ja tässä on lopputulos. 3 euron ostoksista lapsi saa takaisin 2 euron kolikkoa ja 1 1,0 setelin.